Hartolan kunnalla on ollut onni saada Vohelan Herkku Oyn kaltainen menestyvä kasvuyritys kuntaan. Yritys on meillä merkittävä työllistäjä, tarjoaahan se työtä yli 40 hengelle. Paikkakunnalla yritys on myös hyvin arvostettu. Pirkko on naisyrittäjänä sitkeä ja osaava ja hänen käsissään syntyy leivonnainen kuin leivonnainen. Juuri tällaisia yrityksiä Hartola ja koko Suomi kaipaa. Ensi alkuhan tämä oli toiminimellä ja me tein mun äidin kanssa kahdestaan siellä Joutsassa, että me oltiin teollisuushallissa ja sitä ennen mulla oli kotona. No, tämä on varsinaisesti perustettu 2003 kesäkuussa ja miksi, niin se on sen takia, että mulla itsellä todettiin keliakia 2001. Sitten mä kuulin sellaisesta kuin Hankasalmen erikoisvaliohankkeesta ja menin sitten sinne ja siellä niin rupesin opettelemaan silloin 2002 niin näitä gluteenittomia ja niitä vielä tehtiin sitten siinä maatilalla. Mutta sitten samanaikaisesti myös se otti yhteyttä tällä kun Kamera kiertää -ohjelman toimittaja ja halusi tehdä piirakanteosta juttua ja siinä vaiheessa mä sanoin, että nyt ei voida sellaista juttua tehdä, että mä oon sairaslomalla ja mä en muutenkaan nyt niin kuin jaksa. Ja sitten sanoin, että no hän ottaa myöhemmin yhteyttä ja otti vuoden päästä siitä, eli 2002 joulukuussa. Ja sitten kysyi, että vieläkö teen näitä Karjalan piirakoita. Mä sanoin, että no vielä teen, mutta ne on nyt tällä välin vaihtunut gluteenittomaksi. Ja sitten 2003 vuoden puolella tammikuussa tehtiin sitten juttu tähän Kamera kiertää -ohjelmaan. Se oli, että sen jälkeen kun se ohjelma meni tai loppui, niin puhelimet alkoi soimaan. Ihan ympäri Suomea kysyttiin, että mistä näitä saa. Ja siinä vaiheessa meillä ei ollut yhtään kauppoja niin kuin vielä. Et niitä vaan myytiin Jyväskylän kauppahallissa ja sitten Joutsan torilla. No, tietysti tänä päivänä niin nyt meidän suurimmat asiakkaat on tietysti kaupoissa S- ja K-ryhmä. On leipää, sitten on makeita, suolaisia kakkuja ja sitten on jauhoja ja jauhoseoksia. Jos mä niin kuin ajattelen omasta, niin pitää vaan uskoa ja tehdä. Olla rohkea. Kunnianhimoa täytyy olla. Mutta rohkeus on varmasti niin kuin yksi ihan avainasia.